Mitä jos mä kertoisin sulle, että on olemassa salainen metodi, mistä sä tiedät heti, kun ostaja puhuu sulle paskaa? Elikkä siis, mä en tarkoita sitä, että ostaja tekee sitä pahantahtoisuudesta, mutta sä varmaan oot ollut kans joskus semmoisessa tilanteessa, että me closataan kauppaa, ostaja sanoo, että hienolta kuulostaa, pistäs mulle tarjousta sähköpostiin, pitää vähän tehdä tätä ja keskittyä näihin, eka katsoa näitä juttuja ja näin poispäin, mutta sitten sen jälkeen voidaan palata asiaan, voidaan katsella sitten myöhemmin. Taikka sitten, että pistäpä tuota tarjousta, niin me keskustellaan täällä vähän sisäisesti ja sitten palataan tuossa esimerkiksi vaikka ensi viikolla asiaa niin poispäin. Ja sitten tapahtuukin jotain täysin kummallista. Se katsoo niin kuin pieru saharaan, sitten ei kuulu enää mitään, sä et sitä puhelimella kiinni tai viesteillä, ja sitten tulee se mystinen sähköposti joskus 3 viikon päästä, että valitettavasti tällä kertaa valittiin toinen toimija, taikka että hei, meille ei ole sittenkään ajankohtaista, taikka jotain muuta tämmöistä liibalapaa, ja sinä asiantuntijana oot ihan hoomoilasena siinä, että hetkinen, eikö me just juteltu siellä, että ihan kristallinkirkkaasti ne ei sitä nyt tee kunnolla, ne hyötyisi tästä hirveästi, ja mitäköhän tässä nyt oikein tapahtuu. Ja tämä salainen metodi paljastaa sulle nyt, miten sä saat totuuden kaivettua noista asioista selville. Tämä on niin salainen, että musta joskus tuntuu, että tämä on vain jonkun tiibetiläismunkkien omistuksessa, koska ainakin niin vähän tätä käytetään myynnissä yleisesti. Toivottavasti sä pystyt ottamaan tämän nyt käyttöön, koska me ollaan viimeksi puhuttu tällä kanavalla siitä, että miten löydetään ihmisten oikeat motivaatiot siihen ostamiseen. Ja muista aina, että motivaatio on se polttoaine, jota ihmiset tarvii siihen, että ne vetää nimiä paperiin. Niin nyt puhutaan niistä oston esteistä. Eli mikä oikeasti estää niitä ihmisiä ostamasta. Ja nyt tällä videolla me ei sukelleta niihin temaattisiin ostonesteisiin, tai tämmöisiin niin kuin yksityiskohtaisiin, yksittäisiin ostonesteisiin ja miten ne käsitellään, mutta tällä videolla nyt tunnistetaan ostonesteiden kerrokset, jotta sä pystyt tunnistamaan se, että mihin se keskustelu ajautuu ja osaat viedä sen oikeaan paikkaan, jotta me oikeasti löydetään sieltä ihmiseltä sitoutuminen siihen ostoprosessin jatkamiseen, eikä siihen, että se jää jotenkin puolivillaisesti vähän levälleen se koko keskustelu. Elikkä jos sä oot mun juttuja seurannut aikaisemmin, niin mähän aina sanon kuuluisesti siitä, että sähköposti on tarjousten hautausmaa, eli tässä on nyt oletuksena se, että sä käyt sitä tarjousta yhdessä läpi ostajan kanssa, ja siinä puhelussa tai livenä, siinä tapaamisessa, niin pyritään saamaan nimet tietenkin paperiin. Eli se allekirjoitusvalmius on jo siis pedattu siitä asiasta. Ja nyt myöskin tämä liittyy sitten siihen, että jos et sä ole saanut tuota tilannetta pedattua, niin ainakin sitten siinä keskustelussa, että miten sä saat varmistettua sen, että jos siinä on useita ihmisiä osallistuu siihen ostoprosessiin, tai siinä tapahtuu vielä jotain liikkuvia osia ennen kuin se tarjous hyväksytään, että miten sä oikeasti löydät siltä, että onko tällä ihmisellä miten voimakas aikomus ajaa tätä asiaa eteenpäin. Ja nyt tästä kuvasta, mitä mä oon tähän lykännyt, niin sä näet tavallaan tuon hyvin yksinkertaisen ajatuksen noista kuplista, että mitenkä oston esteet jakautuu ja mitenkä ihmiset ajattelee. Ja nyt muista tässä kohtaa, että oston esteet tosi monesti ei ole sille ostajalle itsellekään selkeitä, ja tässä nyt puhutaan nimenomaan siitä, että miten me saadaan niitä ostonesteitä kaivettua esiin ja tunnistettua sieltä, että mitkä on todelliset ostonesteet. Ja nämä 3 kuplaa on ne kuplat, minkä sisällä jokainen ihminen, jokainen meistä myöskin asuu. Eli nämä on semmoisia autopilottivastauksia, jonka tarkoitus on ainoastaan säästää energiaa. Niissä ei ole mitään pahantahtoista. Me ei siis yritetä ihmisiä johtaa harhaan tarkoituksella tai valehdella tarkoituksella, vaan on autopilottivastauksia, jotka vaan antaa meille tilaa, kontrollia, aikaa näihin päätöksenteon tavallaan niin kuin pehmittämiseksi ja sitten myöskin antaa meille etäisyyttä siitä varsinaista sitoutumisesta, joka on aina hankalaa. Koska muista kuitenkin, että ihmiset lähtökohtaisesti ei halua tehdä päätöksiä, koska päätöksissä aina sitoudutaan johonkin yhteen toimintatapaan ja silloin se tarkoittaa, että meidän täytyy eliminoida kaikki muut mahdolliset toimintatavat. Sen takia se on emotionaalisesti hirveän raskasta ja pelottavaa, koska mistä mä tiedän, että valitsinko mä oikeasti nyt oikein. Mutta muista sitten myöskin, että päätös on kuitenkin se edellytys siihen toimintaan, joka on edellytys siihen, että mikään muuttuu elämässä. Ja kaikkein menestyneimmät ihmisethän on aina niitä, jotka pystyy tekemään päätöksiä nopeasti. Joten näin ihmiset siis välttelee päätöksen tekemistä ja näillä kuplilla peittää ne todelliset ostonesteet ja näistä sä pystyt sitten kaivaan esiin, kun sä oikealla tavalla nämä käsittelet. Eli miten nämä menee? Eli oston esteet jakautuu tommosiin tavallaan kupliin. Kuvittele vähän niin kuin sipulin kerroksia sinne ihmisen ympärillä. Nämä on niitä suojakuoria, minkä taakse piiloudutaan.
Ja ne menee tällainen kerroksittain, että ensin me heitetään jotain syitä ympäristöstä ja olosuhteista, eikö niin? Eli tarkoittaa sitä, että no onkohan nyt justiinsa välttämättä ajankohtaista, että meillä on vähän tämmöistä projektia tässä menossa ja nyt on resurssit aika tiukalla ja tämä markkinasuhdanne on ollut nyt vähän tämmöinen ja tommoinen. Hirveän ympäripyöreitä tämmöisiä asioita, millä pyritään siis viivyttämään nimenomaan sitä, että oikeasti sitouduttaisiin tekemään hyvää päätöstä ja punnitseen oikeasti sitä päätöstä. Ja tämä ympäristö ja olosuhteet on siis tämä kuplan ulkokuori, ja tämä on se kaikkein epämääräisin paikka. Ja ole erityisen varovainen tämän kanssa, jos ostajan kanssa jutellessa tulee tämmöisiä, niin kuin, että eka pitää tehdä tätä ja ja meillä on tämmöinenkin projekti menossa tässä, ja ehkä keväällä olisi parempi aika. Niin silloin tämä kuvastaa sitä, että se ostaja ei oikeasti halua alkaa allokoimaan päässä sitä ratkaisuun vaadittavaa sitoutumista, aikaa tai energiaa sinne sen omaan realiteettiin. Nyt se yrittää väistellä tavallaan sillä, että se sanoo, että katsotaan sitten myöhemmin, kun nämä muut asiat ratkeaa, annetaan näitten nyt vähän tavallaan niin kuin hautuu tässä. Ja jos sä haluat päästä tästä helposta exit-vastauksesta eroon, niin sä osaat tietysti kysyä siltä ihmiseltä sitten näitä tarkentavia kysymyksiä siitä, että miltä tilanteen täytyy näyttää, jotta päästään eteenpäin. Ja clousatessahan aina erinomainen tapa on eristää näitä ostajan kertomia vastauksia. Eli siis mitä eristäminen tarkoittaa, niin se tarkoittaa sitä, että sanotaan vaikka, että ostaja sanoo, että meillä on nyt tällä hetkellä tämmöinen koulutusprojekti menossa, sen takia me ei voida tätä sun hankintaa juuri nyt tehdä, niin siinä kohtaa me voidaan viedä se palata siihen tarjouskeskusteluun ja sitten sanoa, että loistavaa, ymmärrän oikein hyvin. No jos tätä koulutushommaa ei olisi tällä hetkellä menossa, niin tehtäisikö me sopimus tänään? Ja tämä vie sitä tavallaan niin kuin nyt purkaa sitä kuorta siitä pois ja me päästään lähemmäs sit niitä todellisia ostonesteitä, jotka ei välttämättä liity yhtään mihinkään näihin ympäristöihin tai olosuhteisiin. No sitten seuraava paikka, mihinkä ihmiset menee sitten sitä pakoon, sitä päätöstä, niin on muut ihmiset. Ja etenkin B2B-kaupassa, niin muista, että ostopäätöksen tekeminen on aina lähtökohtaisesti sosiaalinen tapahtuma. Eli se tarkoittaa sitä, että kukaan siellä organisaatiossa tai vaikka bisneskumppanin kanssa, jos pyörittää firmaa, niin kukaan ei halua olla se tyyppi, joka teki sen päätöksen, josta ne muut sitten ei tykkää. Etenkä silloin, jos sä oot alemmassa statusasemassa, eli siis jos saat kuvitella, että sä oot vaikka liiketoimintajohtaja PK-firmassa ja sit sä teet ostopäätöksen, josta toimari sitten on sitä mieltä, että tämä ei ollutkaan hyvä juttu. Niin sen takia myöskin, etenkin B2B-kaupassa, halutaan tehdä päätöksiä demokraattisesti, joka on siis tietenkin taas ihan hirveätä syöpää sen kannalta, että jos mitään koskaan yritetään saada tehokkaasti aikaan. Ja se tarkoittaa sitä, että ihmiset lähtökohtaisesti ei halua kantaa siis vastuuta siitä päätöksestä yksin, vaan ne haluaa dilutoida sen, olipa oksettava englanninkielinen tai tämmöinen anglismi, mutta siis haluaa niin kuin laimentaa siis sen vastuunoton sillä, että tuo siihen lisää ihmisiä mukaan siihen päätöksentekoon. Eli tämäkin on jälleen kerran 90%. Tämä on vaan sitä välttelyä ja sitä rasvattuna salamana, öljyttynä saippuapalana olemista, että yritetään muljuttaa pois siitä hirveän ikävästä tavallaan vahvan kannan ottamisesta, eli siis vastuun ottamisesta siinä eteenpäin menossa tai päätöksen tekemisessä. Niin silloin viedään tämä muita ihmisiä kohti. Ja miltä se kuulostaa, niin se on sillain, että no, joka tapauksessa mun täytyy ottaa tätä johtoryhmän kokoukseen ja sitten keskustella noiden muiden tyyppien kanssa siitä, että me tehdään sitten tämmöiset budjettipäätökset aina yhdessä. Nyt kun sä kuulet tollaisen vastauksen, jälleen kerran se oston esteiden eristäminen tulee kyseeseen ja siinä me saadaan nyt kuorittua tätä sipulikerrosta sinne kaikkein aidoimpaan keskustaan, missä me oikeasti tiedetään, että mikä tämän ihmisen kanta on. Ja se on tämä viimeinen kupla, joka on sitten minä, eli se keskustelukumppani itse. Ja nyt jos me osataan esimerkiksi tuon johtoryhmän kokouksessa esittely tai mikä vaan tämmöinen juttu, niin jos me osataan se purkaa oikein, niin esimerkiksi jälleen kerran taas eristämällä se, että okei, loistavaa, kuulostaa tosi hyvältä, eli ymmärränkö mä oikein, että jos siellä johtoryhmän kokouksessa tehdään puoltava päätös, niin sitten me tehdään sopimus. Ja sitten tuosta jatkokysymys. Hei, no tässä kohtaa mä haluan kysyä nimenomaan sinun mielipidettäsi tähän asiaan. Sä oot nyt nähnyt tämän tarjouksen ja me ollaan käyty kaikki yksityiskohdat tästä läpi, niin mä haluan kysyä sulta tällaisen hypoteettisen kysymyksen, että jos sinulla olisi toimivalta päättää tästä yksin, niin tehtäisikö me sopimus tänään?
joka eristää jälleen kerran ne muut ihmiset pois siitä, ja sä saa paljon paremman tuntuman siitä, että oliko tässä nyt oikeasti kysymys siitä, että pitäisi mennä sinne johdokokoukseen, vai onko tällä ihmisellä vielä jotain mietteitä tai huolenaiheita siitä sopimuksen tekemisestä. Ja siitä me päästään tänne viimeiseen kuplaan, joka on sitten minä. Ja silloin kun me keskustellaan siitä tästä minästä ostonesteenä, niin silloin me saadaan kaikkein aidoimmat huolenaiheet sieltä esiin. Ja muista, että B2B-kaupassa myöskään, niin koskaan ostopäätöksen tekeminen ei ole puhtaasti looginen päätös, vaan ihmiset tekee aina, liikkuu aina jonkun emootion perusteella. Tarkoittaa siis sitä, että ne hakee jotain mielihyvää tai jostain kivusta eroa ja aina omia intressejään palvelle. Tästä on erityisen tärkeää just muistaa se, että kun sä myyt esimerkiksi B2B-kaupassa, niin kukaan ei puhtaasti ajattele täysin epäitsekkäästi sen organisaation etua, vaan ihmiset ajattelee sitä aina sellaisen linssin kautta, joka palvelee heidän omia intressejä. Miten he itse näyttäytyy tässä jutussa, minkälaisen roolin he omaksuu, miten tämä vaikuttaa heidän työhönsä, miten tämä edistää heidän asemaansa esimerkiksi, taikka sitten just ajaa siis heidän henkilökohtaisia intressejään. Ja joskus se henkilökohtainen intressi on linjassa yhteisten intressien kanssa, mutta läheskään aina ei. Ja silloin sun täytyy muistaa se, että aina kun ostoprosessiin, tähän siis päätösprosessiin, osallistuu useita eri ihmisiä, niin jokainen heistä katsoo näiden linssien läpi, eli ensisijaisesti sitä palveleeko tämä mun omia intressejä, toissijaisesti se, että tämä on sosiaalinen prosessi, mitäköhän noin muut on mieltä, jotta mä en ota liian vahvaa kantaa semmoisesta, joka sitten aiheuttaa jotain sosiaalista kitkaa myöhemmin. Ja sitten kun me päästään tähän minä-kohtaan, eli mitä sinä olet mieltä, vedettäisikö me, jos ei se olisi näistä muista asioista kiinni, niin vedettäisikö me nimet paperiin tänään. Niin tossa kohtaa yleensä sieltä alkaa tulla sitten niitä oikeita ostonesteitä, ja kaikkein yleisintä oikeastaan tässä kohtaa on se, että ihmiset silti koittaa väistellä. No en mä joka tapauksessa pysty tästä itse päättämään. Ja no tää nyt joka tapauksessa täytyy venttää toi ja toi juttu. Niin silloin sun täytyy vaan rauhoittaa se tilanne, kelata empaattisesti taaksepäin, sanoa esimerkiksi, että mä ymmärrän oikein hyvin, mä vaan haluan nyt kuulla sun ihan aidon tavallaan tämmöisen kirkkaan näkemyksen tästä aiheesta. Et esimerkiksi 0–100, miten lähellä me ollaan niin kuin tuon sopimuksen allekirjoittamista, jos se olisi ainoastaan susta kiinni. Sitten se kertoo sulle jonkun numeron ja sitten kerrot siitä, että hienoa, miksi tämä numero, että mitä hyvää sä tässä näet. Ja sitten vielä täydentävä kysymys, miten me päästään 100, eli millaisista asioista sun vielä pitäisi olla täysin varma, että me päästään 100. Ja tuolta me todennäköisemmin sitten löydetään niitä aidompia huolenaiheita, eli sieltä on justiinsa se, että miten tämä vaikuttaa muhun, miten tämä palvelee mun intressejä tai on vastaavasti niitä vastaan, minkälaista vaivaa tai energiaa tähän esimerkiksi liittyy, onko mulla henkilökohtaisia huolenaiheita tai pelkoja tai vaikka jotain semmoisia juttuja, mitkä mua nolostuttaa kertoa sulle. Ja tämmöisiä henkilökohtaisia juttuja, niin se vaatii tosi paljon luottamusta siihen myyjään, että ihmiset lähtee oikeasti avaan niitä aitoja ostonesteitä. Mutta muista myöskin, että tämä koko closehouse-keskustelu ja näiden ostonesteiden tunnistaminen, tämä on äärimmäisen tärkeää nimenomaan sen takia. Ei siksi, että sinä väännät ihmisiä niskalenkistä johonkin kauppaa, mitä he ei muuten haluaisi tehdä, vaan nimenomaan siksi, että ihmiset on huonoja tekemään päätöksiä luonnostaan. Päätösten tekeminen ja päätösten jatkuva tekeminen, se vaatii sitoutumista, loikkaamista, riskinottoa, toimintaa, vastuunottoa. Nämä on hirveän raskaita asioita ihmisille normaalisti, joten ihmiset ei käy näitä ostonesteitä edes itsensä kanssa kunnolla läpi. Jolloin mitä sinä teet, kun sä purat nämä ostonesteet empaattisella tavalla, mutta kuitenkin hyvin jämäkästi ja perusteellisesti, niin sä autat tätä ihmistä ajattelemaan ja artikuloimaan joskus epämukavaltakin tuntuvia asioita, mutta ainakin silloin hän pystyy tekemään ne päätökset oikein totuuden perusteella, eikä sitten vaan pelkkien hähmästen tavallaan ohitettujen sivulauseiden perusteella, että onkohan nyt oikein hetki ja onkohan tilanne nyt tämmöinen ja tommonen ja voidaankohan me nyt vaan lykätä tämän epämiellyttävän asian ajattelua vaikka 8 vuotta eteenpäin, jolloin koko firmakin on jo konkurssissa, kun yhtäkään päätöstä ei ole pystytty tekemään. Eli sun tehtävä myyjänä on ennen kaikkea auttaa asiakasta tekemään hyvä päätös. Ja siinä äärimmäisen kriittisenä osana on nämä ostonesteiden syvä käsittely, minkä takia myöskin sitten erityisen tärkeää, jos sä oot yrittäjä, niin on se, että kun sä kuulet ne ostonesteet, mistä se oikeasti jää kiinni, eli henkilökohtaiset pelot ja huolenaiheet, siitä se melkein aina sitten joka tapauksessa kuitenkin jää kiinni, niin silloin sinä tiedät, että mitenkä sä voit
kontrolloida tai vaihtaa tai muokata niitä kahta juttua, millä on bisneksen menestymiselle kaikkein eniten väliä, eli minkälaisia asiakkaita sä palvelet, oliko tämä oikeanlainen asiakas, kaikki ne tilaisuuksineen, tilanteineen ja mahdollisuuksineen ja ominaisuuksineen, kapasiteetteineen ja mitä kaikkea muuta. Ja sitten se toinen juttu on se, että miten sä voit muokata tätä tarjontaa niin, että siihen ostamiseen liittyy vähemmän huolenaiheita. Eli kertauksena vielä, ostonesteet yleensä menee tämmöisissä kuplissa, josta sun täytyy päästä läpi niin, että sä löydät sieltä ne oikeat ostoa estävät asiat, ja nämä kuplat menee niin, että aina se helpoin, se isoin kupla on ympäristö ja olosuhteet, eli just tämmöinen tilanne, tämmöiset jutut meneillään, kiire, kalenterissa tällaista ja tällaista, nyt on budjetit mietitty tälle vuodelle ja niin edelleen. Ne on kaikki täysin höpöjuttuja, ne ei ole niitä aitoja ostonesteitä yleensä, koska silloin kun sä oikeasti tuot jotain sellaista, millä oikeasti saadaan välittömästi arvoa, niin sellaista päätöstä ei ole sitten järkeäkään viivytellä. Ja noin vaan niitä ensimmäisiä juttuja, mitä sulle sanotaan, jotta päästään keskustelussa vaan eteenpäin ja pidetään tilanne omassa hallinnassa eikä jouduta kaivaa niitä epämiellyttäviä asioita, joissa sitten aletaan oikeasti sitoutua siihen päätökseen. Sitten tämän kuplan tavallaan niin kuin, sisäpuolella, jos näin voi sanoa, niin sitten on ne muut ihmiset, eli ne sosiaalinen päätöksenteko, sen vastuunkannon tämmöinen laimentaminen ja jakaminen ja sitten muiden mielipiteiden ja hyväksynnän hakeminen, jotta itse ei tarvitse kantaa sitä sitoumusta ja vastuuta päätöksenteosta ja toimintaan tarttumisesta ja toimintaan sitoutumisesta. Ja sitten viimeisenä, mistä ne todelliset syyt sitten löytyy tältä kyseiseltä henkilöltä, niin on sitten minään liittyvät ostoneista. Toivottavasti tämä auttaa sua myyntikeskusteluissa ja käymään vähän tehokkaammin sitä ideaa läpi, että miten sä oikeasti löydät ne todelliset ostonesteet, miten sä pystyt kehittämään sun omaa business-strategiaa ja palvelutarjontaa sit saamassa palautteen perusteella, kun kerrankin sitä palautetta oikeasti saa.